nyppy oikealla, tämä eri helppo ja oikein eri ehkä helppo. Ja nyppy hyppää. 8. Ja nyppy vasen eri helppo. 8 ja nyppy täys 120 ja vasen piru pitkä nopee. Kirra ahdas. Pikku tää pysähtyä. Oikee täys 120. Vasen laita oikein eri helppo. 8. Ja oikee eri sumppu ja vasen eri yli nypyn. Ja oikein eri nypyn tarkkana. 8. Ja vasen eri sumppuun. Ja oikee eri. Ja vaseri helppo. Oikein eri sisältä. Ja vaseri helppo yli nypy. Ahdas. Saattaa ja nypy vasen laita 7. Oikein eri pyöree. 5. Ja vaseri miinus kirraa. 5. Oikein eri. 8. Vaseri helppo. 100. Vasen piru pitkä eri kirraa lopussa. 8 ja nyppy täys. 7 ja oikee eri. 150. Oikee täys. 8 ja hae oikee eri helppo. Pidä sisällä. 150. Nyppy täys. 8 ja hae vasen eri sisältä. Ja oikee täys. 8, vasen helppo. 8 ja nyppy oikea laita vasen eri sisältä. 8 ja oikee pitkä eri tiukka. 8 ja oikee pitkä eri helppo. 8 ja nyppy vasen eri tarkkana yli nypyn. 120. Nyppy vasen eri helppo ja oikee eri helppo yli pitkän nypy 5. Ja oikee eri miinus sumppuun. 8 ja pitkä nyppy 7, vasen eri tarkkana. 8. Oikee eri jouhe ahdas. 120. Oikee täys. 7, vasen eri helppo yli nyppy pidä sisällä. 120. Nyppy 7 ja vasen pitkä nopee kirraa. 100. Ja oikee eri. 120. Vasen eri miinus yli nypy suppuun ja oikee eri jouheen. 100. Ja nyppy 5 vasen eri tiukka yli nypyn. 120. Vasen täys yli nypyn. 300. Nyppy vasen eri miinus. 7 ja oikee eri yli nypyn. 8. Vasen eri. 7. Hae vasen eri helppo. 100. Vasen eri miinus sumppuu ja oikee nopee. Jatkuu oikee eri yli nypyn. 120. Oikee eri helppo yli nypyn ja oikee eri helppo yli nypyn hyppää. Ja nyppy hyppää 7. Ja vasen eri. Ja oikein eri helppo. No, ja nyppy vasen laita 5. Ja oikein eri helppo yli nypyn. Kiinni sisällä. Kahdeksan. Oikein eri jouhe. 150. Vasen laita oikein eri helppo. 8. Ja nyppy vasen laita oikein eri. Ja vasen pitkä eri yli nypy 5. Oikein pitkä eri helppo. 100. Vasen täys yli nypyn. Ai kulje enää vai? Ei ehkä. Hae oikee pitkä eri jouhee. Jatkuu oikee täys 8 ja oikee eri sumppuun. Ja vasen toista oikee eri sumppuun. Ja vasen eri helppo sisältä. 100. Ja vasen täys yli nypyn. 100. Ja oikee eri helppo pidä sisällä. Ja vasen täys miinus sisältä 8. Ja vasen täys miinus yli nypyn 120 ja hae vasen eri helppo 120. Oikein pitkä eri tarkkana. Jatkuu oikein eri jouhee 7 ja vasen pitkä eri miinus kirraa.
7 ja nyppy täys. 8. Ja oikee eri helppo. 8 ja oikee eri, vasen eri. 8. Oikee täys ja vasen laita oikee eri tiukka tarkkana yli nypyn. 8. Vaseri helppo. Vaseri miinus yli nypyn. 8. Oikee täys. Oikee täys ja vasen täys yli nypyn. Siellä, hei. Paskana. 120. Hae vasen eri ehkä helppo sumppuu. 120. Se oli siellä, hei. Ja nyppy vasen laita oikee eri ehkä helppo sumppuu. 8. Tarkkana vaan. Ja oikee täys. 120. Ja hae oikee eri jouhee. 8. Ja vasen eri jouhe pidä sisällä. 8. Vaseri helppo ahdas. 120 ja oikee täys yli nypyn. Jatkuu oikee täys ja vasen täys. Nyppy oikee täys miinus 100 ja vasen eri tiukka kirraa. Ja oikee pitkä eri helppo ja vasen täys. 100. Hae oikein eri yli nypyn. 8 ja vasen täys yli nypyn. 8. Vasen eri helppo 7 ja vasen eri helppo 200. Jep. Ai, Carlos oli siellä. Ihan paskana se auto, joo. Siellä se oli. Oli aika härski nuotti, mekin roikuttiin siinä. Mä hailin ja ulkoa meinas jäädä sinne, hei. Irto pöperä. Sekin on hakenut sieltä. Mänttä 200 on voittaja. Onneksi olkoon. Jaha, kiitos, kiitos. Kiitos, jaha. Ja sieltä on